Kyllähän aletaan olla aika yhtä mieltä siitä, että ilmastonmuutos on niin sanotusti aikamme suurin haaste. Että se on vääjäämätöntä, että ilmasto lämpenee, on vääjäämätöntä, että tarvitaan yhteisiä globaalia toimia sen lämpenemisen hillitsemiseksi. Se tulee tarkoittamaan valtavia investointeja päästöttömään energiantuotantoon. Tätä kautta se tarjoaa paljon myöskin mahdollisuuksia. Mutta ehdottomasti iso asia ja globaali asia, joka vaikuttaa päätöksentekoon seuraavien vuosikymmenten aikana. No se on totta kai jo nyt näkynyt, koska suomalaiset yritykset ovat mukana päästökauppajärjestelmässä ja tietenkin sen järjestelmän sisällä olevien osalta se on näkynyt jo pitemmän aikaa. Nyt yksi iso haaste on se, että tuon päästökauppasektorin ulkopuolisten toimialojen osuus, siellä on asumista, siellä on liikennettä ja liikenne varsinkin tulee olemaan hyvin haastavassa tilanteessa, että miten päästään näihin päästötavoitteisiin liikenteen saralla. Se tarkoittaa silloin biopolttoaineita, se tarkoittanee sähköautoilun lisääntymistä. Tavallaan se on myöskin äärimmäisen haastava, koska uskon, että tämän kaupungistumiskehityksen myötä myöskin niin kuin uudet tavat liikkua, paitsi nämä mainitut, mutta myöskin erityyppiset joukkoliikenteen muodot ja jakamistaloudet tulee muuttamaan tätä liikennesektoria tai että meillä on miehittämättömiä autoja ja niin edelleen. Eli hyvin, hyvin haastava, mutta mielenkiintoinen alue tämä liikenne, joka tarjoaa paljon mahdollisuuksia innovaatioille. Puhutaan, että millä Suomi tavallaan tästä taantumasta irtoaa ja miten yritykset pärjäävät, niin varmaan sitä voisi kiteyttää vaikka sanaan uudistuminen. Ja varmasti tapahtuu muutosta sillä tavalla, että yritykset, jotka tänä päivänä toimivat ehkä niin sanotusti vanhan teknologian puitteissa, siirtyvät uusiin teknologioihin ja vähäpäästöisiin, vähähiilisiin, hyödynnetään erilaista uutta teknologiaa. Eli kyllä tämä muutos on vähän samantyyppinen kuin digitalisaatio, että se koskettaa hyvin montaa toimialaa ja itse asiassa niin kuin energiassa, ilmastossa, niin tämä digitaalisuus yhdistyy. Että se on semmoinen muutosvoima, joka muokkaa kyllä kaikkia toimialoja. Usein on käytetty semmoista sanontaa, johon itsekin olen mieltynyt, että Suomi voi olla ilmastonmuuton hillinnässä kokoaan suurempi. Ja tämä lähtee siis siitä, että meillä on sellaista teknologiaosaamista, semmoisia innovaatioita, joille on globaalisti kysyntää. Eli että suomalaiset tuottaa ratkaisuja vaikkapa Kiinan tai Intian olosuhteisiin, jossa väkimäärät ovat aivan niin kuin toisilla luvuilla. Eli suomalaisten innovaatioiden, voisiko sanoa hiilikädenjälki, tämmöistäkin määritelmää käytetään, että suomalaisilla ratkaisuilla ratkotaan ilmastonmuutoksen ongelma. Monesti kysytään, että millaisia ratkaisuja tiettyihin haasteisiin tai ongelmiin on olemassa, ja monesti on niin, että me emme tiedä. Eli kyllähän tavallaan, niin kuin sanotaan, että innovaatio syntyy juuri tarpeesta ratkaista joku olemassa oleva asia ihan uudella tavalla. Ja kyllä mä uskon innovaatioiden kautta tapahtuvan teknologisen uudistumiseen ja sitä kautta uusiin ratkaisuihin, jotka on ihan tänä päivänä ei vielä kukaan näe niitä. No jo totesin aikaisemmin, että tämä päästökaupan ulkopuolinen sektori, sen tavoitteet on aika haastavia, eli puhutaan liikenteestä, asumisesta, mutta samalla totesin, että ne tarjoaa paljon mahdollisuuksia, että kyllähän asumisessa, kaupungistumisessa tullaan ottamaan käyttöön niin kuin nollaenergiaratkaisuja ja pystytään yhdistämään siihen asumiseen niin kuin tavallaan kaiken sen energian talteenotto, ehkä siirtymään reaaliaikaiseen energian hinnoitteluun, jolloin myöskin tarjotaan kansalaisille, kotitalouksille mahdollisuuksia omatoimisesti vaikka energian säästämiseen, koska energian hinta on riippuvainen kulutuskysynnästä ja on halvemman sähkön päiviä ja kalliimman sähkön päiviä. Mutta kaiken kaikkiaan tämä päästökaupan ulkopuolinen sektori on varmasti meillä haasteena. Ja sitten tietysti on sanottava totta kai se huoli, että ei kävisi niin, että meiltä poistuisi
siirtyisi teollisia työpaikkoja jonnekin ikään kuin maihin, jossa nämä kriteerit on alhaisemmat, silloinhan päästöt vain siirtyvät ja kasvavat niin kuin ikään kuin Euroopan ulkopuolella. Tästäkin pitää huolta. Suomi ja Eurooppa voi olla niin kuin suunnannäyttäjä, edelläkävijä ja se on tärkeää, mutta et kuitenkin tietysti tämä on globaali haaste ja näin ollen niin kuin isot maat, Kiina, Yhdysvallat, on varmaan niin kuin avainasemassa, miksei Venäjä ja Intia. Eli tarvitaan näiden suurten globaaleiden maiden sitoutumista näihin yhteisiin tavoitteisiin. Tässä suhteessa Pariisin ilmastokokouksessa otettiin oikeansuuntainen askel, mutta nyt on tarkkaan seurattava, että näin myöskin niin kuin tapahtuu. Ja tämä on varmasti se keskeinen, että päästöistä noin puolet tapahtuu Kiinassa, että kyllä ilmastonmuutoksen ratkaisemisen avaimet löytyy sieltä. Se on tietysti hienoa, että on ollut havaittavissa, että Kiinassa ollaan erittäin kiinnostuneita suomalaisten yritysten ja suomalaisten teknologioiden roolista ratkoa tätä ongelmaa, koska siellä ollaan aika sietokyvyn rajoilla, että jos puhutaan näistä väkirikkaiden kaupunkien saasteista. Mutta isot maat, niin heidän sitoutuminen ilmastonmuutoksen hillintään.